Saat mennä. Huomenta. Noin vain. Ja matka taittuu. Onko siinä jossakin läpi? Uusia käyntillä? Niin. Saat mennä. Huomenta. Ollaan päästy uuteen päivään ja taas jahtialueelle. Piru hieno auringon nousu ja aamun agendana olisi tästä Ilpasta semmonen 0,5 kilometriä ylämäkeen ja kallion seinämille ja etsiä sieltä ipeksiä. Katsotaan kuinka käy. Mielenkiintoista pyyntiä täytyy sanoa, että saa yksinään lähteä tän isoille hienoille jahtialueille. Riistankin suhteen, niin saksahirvi, ipeksi, villisikaa, kaikkea saa ampua. Aika mukava kokemus niin sanotusti. Ja mielenkiintoinen uusi juttu. Ei mitään, otetaan pieni marssi ylämäkeen ja lähdetään kattoo mitä sieltä löytyy. Jäljillä on. En nyt ihan takuuseen meitä, mutta tää ipeksi vai saksahirvi. Kummenta. Oli kumman tahansa, niin ainakin samoin muistoon pyöritämisen elokutkin. Tässä on vielä vähän tämmönen peitteinen kohta, mutta ylempänä pitäisi vähän lopettaa. Katsotaan millaista paikkaa sieltä löytyy.
Kuinka kävikään? Voi että. Ollaan koko aamupäivä hiivitty ja tämmöstä jyrkkää vuorta ympäri. 12 sovittiin miittinkin tässä, mihin meitä jätettiinkin, ja tämmösen jyrkän pellon alapäässä. Kello on nyt se joku reilu 11 ja oltiin jo tulos tähän ja meinattiin, että taukoillaan ja kytistellään tässä loppuaika. Ja ei oikeastaan ollut enää odotuksia, että niinku tähän mitään tulisiko. Ei ole yhtään koko aamuaikan nähtykään. Ja tähän pelloreunaan kun päästiin, niin lähinnä kattelin jo paikkaa, että mihin tässä asettaudutaan. Ja sitten kuulin, että nyt kolisee kivet. Täällä on tämmöistä tosi kivistää maa. Niin hyppäs 5-6 ipeksiä tuohon peltoon. 50 metriä ehkä matkaa. Ja Iida oli joku 10 metriä mun takana ja huikkasin, että kuvaa ja ilmeisesti onnistui. Ja siitä sitten tällaisia vapaat kädet seisaltaan tuohon ipeksiin ja se tippui heti. Sitten toi loput lähti ja meni joku 40 metriä ja jäi seisomaan. Niin arvelin, että siitä seuraava piikille ja painoin ja se meni laakista joku 30 metriä kaatui. Nyt on vähän sanaton olo, että ei tää oikein paljon paremmin olisi voinut mennä. Mennään katsomaan. No niin, siinähän ne veljekset kuin ilvekset. Ei tosiaan. Molemmissa on ihan nappilaakit ja toinen tippui heti ja toinen meni sen muutaman 10 metriä kaatui. Ja 3 muuta jatkoivat sit matkaa ton alamäkeen. Aika huippuhomma. 1 ilta takana ja siitä villisika ja eka aamu ja pari tipeksit. Niin ei tässä ihan hirveästi enää parane ylimääräisiä toivoa. Kyllä nyt on jo tullut enemmän mitä oli edes odotukset. Mahtava juttu. Pian saadaan kyyti tänne ja puhelinkenttiä täällä ei ole, niin en tiedä mitä muilla on mennyt, mutta mukava kuulla sit sekin kohta. Jatketaan ja illalla kytätään taas. Iltakytiksellä ollaan taas. Hieno tilanne tähän kytikseen tullessa. Huomattiin Saksajärvi tuolla 318 metriä. Siitä makuulta pipodeilla. Jesse katsoi etäisyyden ja kertoi oikeat klikit. Ja painoin enteriin ja hyvin mielestäni läpsähti. Saku oli ehkä 5-60 metriä ampumapaikalta mennyt ja siellä oli kanttuvei, eli meikäläisen eka Saksajärvi ja samalla pisin saakkaeläimeen riistolauka. Mielenkiintoisia kokemuksia, kumpakin. Nyt odotellaan sikoja saapuvaksi tähän ruokintapaikalle ja katsotaan mitä ilta tuo tullessa.
No niin, sika tuli syöpöttelemään. On noin 150 metriä. Pääsin sitä koukista. Mielestäni ihan hyvin läpsähteli. Lähdetäänpä kattoo. Löytyykö sika? No niin, pieni ylivuotinen karju löytyi kuolleena. Ei ollut pakomatka. Ehkä 6-70 metriä tämmöisen pienen kivivallin taakse. Ei suoraan nähnyt, että kaatunut. Ei ollut kauas pätkiä. Maakin ihan kohillaan ja ei muuta lähetään kyttää lisää. Hienoa. Matkan järjestäjänä meillä tosiaan toimii huntventure.net-niminen yritys. Ihan tuore suomalainen toimija, joka on nyt aloitellut täällä Espanjassa järkkää jahteja ja alueet. Tässä on semmonen 3500-4000 hehtaaria yhteensä kaiken kaikkiaan ja luvallisia lajeja tosiaan saksahirvi, ibex ja villisika. Matkat on kohtuuhintaisia ja sisällöltään hyvin sovellettavissa, sanotaan näin. Eli löytyy niin kuin mahdollisuus ampua pitkää matkaa hiivintäjahtia vuoristossa, peltokytistä. Ihan oikeastaan niin kuin mitä mieli tekee, niin pystyy soveltamaan aika hyvin. Että ei ole semmoista niin kuin oppaan talutushihnassa kulkemista niin sanotusti. Tämän reissun perusteella ehdottomasti suosittelen lähtemään. Varsin mukava kokemus täysin uusis elinympäristöissä ja uusia riistalajeja. Itellä reissun saldoksi tuli 2 ibeksiä, 2 villisikaa ja saksahirvinaaras. Eipä se ihan paljon paremmin olisi voinut mennä. Nyt lähdetään pakkailemaan kamoja kämpille ja otetaan suunta kohti lentokenttää ja koti-Suomea.